mukaan ja kahvin ja lysti tuosta. Tämähän on ihan tämmönen lyhyt matka, että tuosta Nokkalasta 7 minuuttia kestää ajaa tuohon isoon vasikkaan. Niin se taas ihan vieressä se Vasikkasaari. Juu, se on ihan vieressä. Joo. 10 minuuttia tai jotain. Juu. Aina 15 minuuttia on jätetty aikataulun aikaa, niin sit saa pienen tauon saaressa aina. Pikkasen huono ilma tänään, se olisi saanut olla vähän aurinkoisempaa, mutta kyllä tää on ihan ok mennä sinne grillaamaan. Juu, tää on ihan ok. Joo. Ilma ei pitäisi mun mielestä sataa tänään. Eilen oli kyllä paljon porukkaa myös. Mä ajoin myös eilen tätä niin. Joo. Oli vähän ehkä aurinkoisempi, oli enempi jengiä. Joo, eilenhän oli ihan aurinkoinen päivä. Juu. Katsotaan tuosta näkyykö nuo purjeveneet. Sitten meillä oli jotakin viikko takaperin oli sellainen ilmaispäivät. Eli kaikki kulki ilmaiseksi kello 6 asti niin saareen. Silloin oli tosi paljon ihmisiä, kun oli ihan täydet oli noin matkustajamäärät. Tähän mahtuu 150 henkeä tähän alukseen, niin sit kaikille ei ole istumapaikkoja, niin kaikki vaan sitten loput seisoo täällä vähän käytävillä. Joo. Mutta kyllä tässä on niinku aika iso vastuu niinku kipparilla tämmöiselläkin, kun tämä matkustaja-alus, niin kyllä. Vastuu on kuitenkin niinku iso. Joo, ja jos on just toi yli 100 henkeä kyydissä, niin täytyy sitten tietää mitä tekee, jos tää kummatkin. Ja se Kotkan motari on vähän nopeampi mun mielestä. No en mä tiedä, ehkä ihan sama. Joo. Mut voi olla, että Turku olisi ollut kivempi kaupunki tietyllä tapaa, kun se on niin kuitenkin isompi kaupunki. Niin, mutta siellä asuu enemmän turkulaisia. Se ei ole hyvä yhdistelmä. Sitten tulee pieni ruukki. Pitää ajaa toi VB kiinni. Tässä ei ole niin hyvää kulkuaukkoa tuossa Styran puolella. Niin sä peruutat siihen vai? No ei kun keula edellä. Mä vedän tästä tämmösen puukäännöksen. Joo. Sitten mulla on vielä pikaruori tässä, niin ei tarvi rikkoa sormia sille pyörittää, kun tässäkin on jotakin, mun mielestä onko tässä 52 laituria jo päivässä, niin menee sormet rakoille, jos ei käytä tätä pikaruoria. Joo. Tää pyörii tosi hyvin tää alus. Tätä sanotaan pulkaksi, kun tää pyörii.
saa nousta ne portaan, niin voit tulla suoraan, niin muuten tietääkö. Joo, vähän umpeen kasvanut tää paikka. Ei oo. Eikö? Se on tarkoituksella. Hyvä. Niin tuota. Sitä se ruokahomma vaan kiinnostaa, niin ei ihmistä, vaan pelkkää safkaa.